Musa-cornerista taas päivää. Tällä kertaa mä yritän käydä koko kotiäänittämisen työkaluketjun läpi, eli näytän lyhyesti, mitä työkaluja, mitä ohjelmia tarvitaan, ja näytän ihan esimerkkeillä, miten tämmönen niin kuin yhden miehen orkesteri voi oman demonsa nauhoitella, eli nauhoitetaan kitaraa, näytän, miten voi käyttää rumpuluuppeja, miten nauhoitetaan ääni tai laulut, bassot, jne. Näytän sitten vähän enemmän tuossa studiosoftassa, käytän Studio Onea esimerkkinä, koska se on ainoa, mitä osaan. Näytän siinä, miten sitten, niin kun tietokoneelle on nauhoitettu, niin mitä sille voi tehdä ja miten se ihan käytännössä menee, mitä ne peruskäsitteet on. Eli puhutaan ihan asioista, eli ihan mitä pitää tietää, mitä asioita pitää ymmärtää, että saa tietokoneella kotona nauhoitettua. No niin, katsotaan vähän, mitä tällainen audiointerfeissi on syönyt. Eli tämä on Focusriten Scarlett 2-tulonen audiointerfeissi. Tämän tehtävä on tosiaan kytkeä instrumentit, mikrofonit PC:hen. Ja täällä takana harmaa piuha, tämä on se, mikä kytketään läppärin USB-tuloon. Ja täällä etupuolella on nämä sisääntulosliitynnät, eli täällä on kaksi paikkaa, minne voi laittaa joko tällaisen normaalin instrumenttijohdon, eli tämä on johto, mikä kytketään kitaraan esimerkiksi, taikka sitten tänne voi kytkeä mikrofoniliitynnän, eli tämä on tällainen. Ja nyt esimerkiksi mulla on tuommoinen niin sanottu kondensaattorimikki, niin täältä löytyy Phantom-virta, mitä se tarvii. Ja nyt näille sisääntuloille on sitten herkkyyssäädöt, eli nyt jos tämä puoli on käytössä, koska mä puhun tuon mikkiin, niin mä en lähde sitä säätelemään, mutta tää toisella puolella, tämän kitaraan, jos mulla olisi kitara kiinni, niin mä testaisin, että se on niin kuin, se ei mene yli, mutta niin on mahdollisimman voimakas, niin saadaan mahdollisimman häiriötön signaali, eli vahva signaali. Eli nyt esimerkiksi tämä voisi olla vähän kovemmallakin tämä todennäköisesti. Jees. No niin, eli täällä on sisääntulosignaalit. Tämä on kaksikanavainen, eli nyt sitten audio tuolla studiosoftassa valitaan, että mihin nauhoitetaanko kumpaakin kanavaa vai toista, ja mihin se sitten, mihinkä raitaan se sitten tuolla studio-ohjelmistossa menee. Täällä on myöskin valinta äänentoiston voimakkuudelle, eli josta kuunnellaan vahvistimen kautta, ja sitten täällä on kuulokeliityntä. Ja täällä takana puolestaan on sitten lähdöt tuonne niin kuin vahvistimelle ja tämä tietokoneliityntä. Tämmöinen hyvin yksinkertainen kapine. Ja tämä tarvitaan, jotta voidaan tietokonetta käyttää audionauhoituksiin. Tässä mulla on laulumikki, käytän Roden konkkamikkiä. Täällä on liityntä tai johto, mitä kautta se sitten menee tuohon audiointerfeissiin. Toi on hivenen kalliimpi kuin perusmikki, mutta huomattavasti parempi. Tässä edessä on pop-filtteri. Sen tehtävä ei ole suodattaa pop-musiikkia pois, vaan se laulajan suun kovia konsonanttien poksahduksia vähän vaimentaa tai jotain sellaista. Täällä mulla on se on vähän siirtynytkin. Mulla on mikitettynä Suren, mikähän tää nyt, Sure SM57, niin toi mun kitaravahvistin. Jostain kitaravahvistimistahan saa toki niin kuin linjalähdön suoraan studiosoftaan, mutta ei se ole huono asia mikittää tuo. Mulla on täällä sitten miksauspöytä, jota mä käytän nyt lähinnä vahvistimena. Eli tätä kautta mä voin sitten kuunnella ämreistä poppia. Ja tärkein asia on tietysti iso määrä kitaroita. Ja jees, eli näytetään ihan studio-ohjelman perusteet sillä, että aloitetaan tyhjästä uusi laulu, otetaan empty song. Täällä on kysytty perusasioita, niin kuin mikä on sämpläystaajuus ja kuinka pitkä ja mikä on tempo ja niin poispäin. Nämä on asioita, mitkä me voidaan muuttaa myöhemminkin. Eli tuolla näkyy tuo tempo 120, se voidaan ihan vaan kirjoittaa päälle sinne. Ja päästään ihan perusteisiin, niin nauhoitetaan yksi raita. Eli otetaan tänne, luodaan täältä track-valikosta add track mono. Tämä on yksi raita, nimi on tuossa track 1. Demo-efekti, nimetään se.
nimetään se tota niin telecasteriksi tässä kohtaa, koska nauhoitan siihen kitaraan. Toinen perusasia, mikä pitää olla tehtynä, täällä pitää olla oikeat ääniajurit valittuna, eli defaulttina ne on ne, mitä on ollut aikaisemminkin, mutta mulla voi olla, että tota on siirtynyt vaikka Windowsin ajureiksi tai miksikä tahansa, niin nyt laitetaan, pitää olla Focusritein ajurit. Toinen asia, mitä joutuu tässä säätämään aina, on tämä bufferin koko. Eli silloin kun nauhoittaa, niin tämän puskurin haluaa olevan mielellään lyhyt, että siihen ei tule latenssia. Sitten taas kun miksaa, niin se voi olla fiksu olla pidempi, jotta taas muista syistä. Ok, mutta meillä on ajurit asetettuna, meillä on puskurin pituus tuossa. Ja tota, sen jälkeen me valitaan täältä oikea kanava. Mulla on nyt tuolla audiointerfeisin kakkoskanavassa toi kitaran mikki kiinni, niin mä valitsen kakkoskanavan. Eli nyt se inputti eli sisääntulo, niin tulee kakkoskanavalta. Näin. Ja tota, sen jälkeen täällä on record-nappula, painetaan se, niin sen jälkeen tuolle kanavalle nauhoitetaan silloin, kun nauhoitetaan. Eli vielä se ei nauhoita mitään, mutta täällä näkyy tota sen kanavan asetukset, eli näkee sisään tulevan signaalin. Ja tota, nyt jos mä otan kitaran ja ihmettelen, mihin plektra hävisi, niin soitan jotain, niin näkyy, että tota, sinne tulee signaali. Mitään ei siis vielä nauhoita. Nyt mä katson, että on audiointerfeisin herkkyys oikein. Voisi olla vähän niin kuin herkempänä, että saadaan signaali paremmin laadukkaampana sisään. Mä saadaan pikkusen herkkyyttä korkeammin. No, edelleenkin voisi olla jotain muuta, mutta se on ihan ok. Ja tota, yleensä laittaisin luurit korville, että tota, kuulen muut raidat. Nyt tässä ei ole mitään muuta, eikä mä soita tätä mihinkään tempoon, niin tota, mä vaan näytän nauhoituksen. Ja tota, nauhoitusnappi on täällä. Tuosta painamalla nauhoitus lähtee liikkeelle, eli nauhoitus menee, kun mä soitan, niin menee sitten nauhalle. Noin, saatiin siihen nauhalle jotain. Tosiaan niin kuin sanottu, niin toi sisääntuloherkkyys olisi ehkä voinut olla vähän tota, korkeampikin. Mutta anyway, tässä meillä on yksi raita ja tota, tämä voidaan tota, nyt sitten, nyt kun se on nauhoitettu, niin otetaan tuo nauhoitusnappula tuosta pois. Voidaan toistaa se, siirretään kappaleen alkuun. Taas tuota toista päälle. Elikkä kuunnellaan kaikille.